Se olisi taas kirja-arvostelun aika, ja nyt olisi Juha Räikän itsepetoksen filosofia. Juha Räikkähän on Turun yliopistossa käytännöllisen filosofian dosentti, ja hän on kirjoittanut muitakin kirjoja. Kirjaa tuolla myös Juha Räikkä, jota just ollaan lukemassa, eli Moraalin kanssa. Ehkä siitäkin tulee myös kirja-arvostelua, mutta kyseessä on tosiaan itsepetoksen filosofia. Ja tämä on totta kai filosofinen kirja, mutta Juha Räikän kirjoituksessa on, kirjoitustyylissä on se, että se oikeastaan on hyvin selkeä, että mielestäni kuka vaan voisi lukea tämän ilman taustaa filosofiasta. Eli kirja etenee hyvin yksinkertaisesti, ei ole mitään kauheasti, että niin kuin pitäisi tietää jotain tai olla lukenut jotain kirjoja, että voisi ymmärtää sitä. Ja kirjahan on, ei ole niin kauhean pitkäkään, eli tuollainen 150 sivua itse tekstiä. Viitteitäkin löytyy aika hyvin. Katsotaan itse asiassa kuinka monta. 239, joka on aika paljon näin pieneen kirjaan mielestäni. Kirjallisuuttakin löytyy ihan hirveästi. Hyvä, että tätä kaikkea ehtisi lukea, mutta nämä listat ovat tietenkin kivoja sitten, jos aiheeseen haluaa tutustua paljon enemmän. Mutta siis tässä käydään aika perinpohjaisesti läpi itsepetosta, mutta tietenkin sit filosofisesta näkökulmasta. Ja mä voin lukea nämä kappaleet, niin se voi ehkä jonkun verran selventää ehkä sitä, mitä tää lähtee liikkeelle. Mistä itsepetoksissa on kysymys? Kuinka yleistä itsepetos on? Miten itsepetos liittyy valehteluun ja harhaan johtamiseen? Mikä tekee itsepetoksesta moraalisesti paheksuttavaa? Pitäisikö tosiasioita kunnioittaa aina? Mikä on itsepetoksen ja tahdon heikkouden suhde? Kuinka pirstoutuneita itsensä pettäjät ovat? Miksi uskoa pahimpaan vaihtoehtoon? Mikä on kollektiivinen itsepetos? Mitä hyvää kollektiivinen itsepetos voisi tuoda? Eli sellaista. Ja mulla ei tosiaan jäänyt mitään sellaista tunnetta, että jotain jäi puuttumaan, vaan mielestäni tässä käsiteltiin aika hyvin se, mitä lähdettiin käsittelemään. Eli määritellään, mitä itsepetos on, minkälaisia erilaisia muotoja siitä on ja erityisesti eettiset ongelmat siitä. Ja itsepetoksellahan tosiaan tarkoitetaan sitä, että nimensä mukaisesti petämme itseämme. Ja se on itse asiassa aika hyvin, monesti voi olla ihan tietoista. Eli siihen liittyy vaikka tämmöiset tilanteet, että sulla on tämä pelurin virhepäätelmä, eli se, että hei, mä oon hävinnyt niin monta kertaa, että nyt on pakko tulla voitto, vaikka se on virhepäätelmä, koska sun todennäköisyydet ei lisännyt ollenkaan, vaan ne on aina samat. Mutta se peluri voi ihan hyvin olla sillä, että se tietää itsekin, että se on väärin. Se voi olla vaikka joku matematiikan professori, mutta se pettää itteensä ja vaan haluaa voittaa niin paljon. Joten se vaan tekee sitä. Ja itsepetossahan on siis ihan tällainen luonnollinen reaktio meille. Ja se on ihan positiivinenkin tietyssä mielessä, koska se suojelee meiltä tämmöiseltä aika pahoilta fiiliksiltä. Itsepetostahan monesti on myös traumoissa, ikävissä tilanteissa, onnettomuuksissa. Ja tietenkin siihen liittyy, siis se moraalinen ulottumushan siinä on iso, koska yksi ensinnäkin on se, että jos me otetaan vastuuta, jos me paetaan vastuuta itsepetoksen kautta, eli me vaikka ajetaan joku onnettomuus kännissä, ja me sitten siihen keksitään kaikenlaisia tekosyitä, että miten niinku, no, en mä nyt niin kännissä ollut, että mähän on hyvä kuski kännissä, ja se toinen tuli sieltä, niin kaikkea tämän tyyppistä juttua. Mutta sitten tietenkin on itsepetos, jossa joudutaan väärän informaation luokse sen itsepetoksen kautta, ja se väärä informaatio satuttaa ihmisiä. Tämä voisi olla sellainen tilanne, että jos on joku vaikka uskomushoito, on sen verran isossa itsepetoksessa, että se alkaa hoitamaan jotain kuolemaan johtavaa syöpää sillä, ja sitten se toinen vielä ottaa siitä sen itsepetoksen, se voisi olla kaksisuuntainen tällä tavalla, ja se pettää itseään sille, että se uskoo, että se toimii, niin kuin Steve Jobs, ja sitten se kuolee, ja sitten sen perhe on surullinen, niin se periaatteessa itse vähän niin kuin tietyllä tavalla sen itsepetoksen kautta ja paljon kärsimystä sen läheisille, ja sitten taas se, joka tarjoaa sitä uskomushoitoa, niin se aiheutti paljon kärsimystä myös, ja on vastuuketjussa siinä, koska hän manipuloi sen ihmisen tekemään näin. Sitten tietenkin voi olla ihan perinteisesti, voidaan sanoa vaikka Hitler. Hitler oli, en tiedä, mä en ihan aina käyttää Hitlerin kaikista. Se on tämän
sanotaan, että joskus Stalin. Stalin petti itse asiassa sillä tavalla, että hei, mä teen tämän mun ihmisten hyväksi, sit se vaan niinku lähinnä oli pahempi vihollinen Neuvostoliitolle kuin mikään muu maa, koska hän oikeastaan itse melkein tappoi enemmän omiaan. Mutta tämmöisiä eettisiä ulottuvuuksia itsepetokseen liittyy, ja mun mielestä kirja selkeyttää sen aika hyvin. Eli varsinkin sillä tavalla, että se tuo aika paljon uutta. Et jos miettii niin kuin itsepetoksen filosofia, mitä nyt siitä voi kirjoittaa? Mutta kun lukee ton kirjan, niin aika paljon, ja itse asiassa tuntuu vielä siltä, että hei, tässä on aika paljon vielä aukikin, mitä olisi voinut käsitellä vielä paljon pidemmälle ja pidemmälle. Ja varsinkin ne kaikki puolet sitten, miksi itsepetos on eettisesti hyvä asia, ja tämän tyyppiset pohdinnat. Mut missä mä ehkä kritisoisin räikkää, on ehkä vähän se, että mä en tiedä, onko siis se kirja jotenkin maistuu liian vaniljalta. Se on niin pelkistetty, se on hirveän pelkistetty maku. Sitä ei voi sanoa tylsäksi, sitä ei voi sanoa kiinnostavaksi. Siis se on jotenkin niin kuin ihan järkyttävän neutraali, joka on tietenkin hyvä asia, siis jos on kyseessä akateeminen kirja. Mut jotenkin sitä, että sitä on outo lukea sen takia. Mä en tiedä miksi, mutta musta tuntuu, että niinku räikkää vähän niin kuin kone, joka kirjoittaa sitä. Et sit vaan tulee sitä tekstiä sit sillä niin kuin mutta tämä on taas subjektiivinen tunne totta kai. En voi sinällään sanoa, että hei, näin se on. Et sun pitää sitä lukea ja katsoa, että onko se samaa mieltä. Mutta kritiikkiä voisi ehkä olla myös sekin, että ehkä siinä on liikaa sellaista. Mun on tietyllä tavalla vaikea kritisoida kirjaa, joka on hyvin neutraali. Eli ja on tietokirja. Mutta jotenkin siinä on ehkä vaikeakin seuraa osittain. Siis kun teksti on kyllä niinku helposti ymmärrettävää kaikille, mutta jotenkin sitä on vaikea seuraa, koska siinä on semmosia mun mielestä koukkuja, jotka vähän niinku herättää sun mielen, tai sun niinku herättää sut siihen niinku tekstiin. Eli se on, se, siinä on semmoista mun mielestä, sanoisiko selvää rakennetta, kun se itse leipäteksti alkaa. Et se vähän niin kuin virtaa vaan sinne jonnekin suuntaan, eikä oikein tunnu pysähtyvän. Eli sitten kun sitä lukee, niin ei missään vaiheessa tunnu oikein saavan kunnollisia pysähtymisiä, vaan että se virta voisi viedä loputtomiin. Totta kai täällä onneksi on tämmöisiä loogisia kohtia, jossa vaikka avataan, että propositio 1-2 ja käsitellään ne. Mutta jotenkin toivoisin semmoisia kysymyksiä. Erityisesti ehkä kysymykset on se mun avainpointti, mikä mun mielestä tuntuu puuttuvan tai mä oon missannut ne täysin. Mut niin. Eli semmoisia, että olisiko itse asiassa näin? Vai kenties voisiko olla näin? Ehkä noin, mutta niin kuin sillä, että voiko itsepetos olla tällaista? Tai siis ihan mitä vaan kysymyksiä, jotka voisi olla vähän silleen, että aha, mä luin tämän asian ja tämmöisen kysymyksen se herättää. Hetkinen, hyvä kysymys. Jotain tämän tyyppistä olisi hyvä saada tämmöisessä kirjassa. Siis varsinkin, tämä mun mielestä liittyy aika paljon filosofiaan, mutta totta kai muissakin tietokirjoissa voisi olla, mutta erityisesti filosofiakirjoissa mun mielestä. Jotain, mikä pysäyttää sen lukemisen virran, koska filosofian lukeminen ei mun mielestä pitäisi olla semmoista, että sä vaan niin kuin grindaat sen läpi. Soudat vaan siinä silleen, koska sit sulla menee aika paljon ohi ja sä et lopulta ymmärräkään täysin jotain pointtia kunnolla. Ei oikeastaan muuta kritisoitavaa, koska kirja muuten etenee kuitenkin loogisesti, ei ole mitään tajunnan virtaa kuitenkaan. Käsittelee selkeästi eri teemat, on helposti ymmärrettävää ja pystyy toteuttamaan sen kokonaisuuden, mitä se lähti toteuttamakin. Eli käsittelemään itsepetoksen filosofiaa ja niitä eettisiä pointteja erityisesti. Ehkä tästä voi tietenkin sanoa, että tästä puuttuu jonkunnäköistä muuta kuin sitä etiikkaa, eli jonkunnäköistä sisäisempää pohdintaa itsepetoksesta ilman sitä normatiivista etiikan pohdintaa. Mutta ehkä sen, en mä tiedä, onko tässä kauhean hyvin tuotu esille sitä, että tässä on siitä kyse.
Ehkä mun mielestä olisi voinut enemmän tuoda esille, että tämä kirja koskettaa nimenomaan eettistä, tai keskittyy nimenomaan eettiseen itseopetuksen ulottuvuuksiin. Eli, ja, tai ehkä sitten olisi voinut tosiaan toivoa tähän täytteeksi enemmän sitten sitä itsepetoksen pohdintaa. Mutta ei oikeastaan muuta. Kyllä mä voin suositella itsepetoksen filosofiaa, jos se aihe kiinnostaa. Ja mun mielestä se on hyvä aihe kaikille ihmisille käydä läpi, koska me kaikki petämme itseämme. Ei ole ketään, joka olisi joskus harrastanut itsepetosta. Niin se on hyvä tunnistaa ilmiönä ihan vaan oman henkisen kasvun vuoksi. Ja sitten tietenkin Juha Räikä lisäksi on ihmisiä, jotka on käsitellyt tätä aihetta, eli löytyy ihan, voi ottaa tai fiktiokirjallisuutta ja lukea Camusta. Sitten voi lukea tietenkin Sartrea, joka on kirjoittanut tästä huonosta uskosta. Mä en nyt muista käännöksen ihan niin suomeksi, mutta niin kuin englanniksi Bad Faith ja ranskaksi jotain. Jossa käydään autenttisuuden ongelmaa läpi, johon liittyy hyvin paljon itsepetos myös. Ja sitten tietenkin voi vaan lukea varmaan tuossa kirjassa olevat, takana olevat kirjallisuutta lisäkohdat, mutta täällä ainakin tosiaan Dostojevski oli vielä, eli Karamazovin veljeksistä, löytyy siis tiettyjä kohtauksia, jotka tätä avaavat ihmisen sisäistä maailmaa itsepetoksen hetkellä. Niin totta kai sitten toi, piti säkin sanoa, toi Hannah Arendtin Pahan banaalius. Eli nimenomaan kirjoituksia, hän on kirjoittanut paljon siitä näistä natsisaksan henkilöistä, eli miten he suhtautuivat niin arkipäiväisesti niin isoon asiaan, mitä he olivat tehneet. Ja siitä tulee tämä banaalius, eli se, että kuinka arkipäiväistä pahuus voi olla. Niin siihen totta kai liittyy aika paljon itsepetos, että se voi olla arkipäiväistä. Eli nämä ihmisethän aika monessa diktatuurissa ja muussa niin jälkeenpäin sanoo, että he jotenkin näkee heistä, että he ei oikein ymmärrä, mitä he ovat tehneet. Tai he elävät jonkunnäköisesti tosi isossa itsepetoksen kehässä. Ja nyt varsinkin tänä aikana, kun me käydään läpi paljon meidän ihmisyyden entisiä syntejä ja vielä tehdäänkin niitä Pohjois-Koreassa ja monessa muussa maassa, jossa ei ole kunnollista demokratiaa ja on diktatuurihallinto, niin tämä on siinäkin mielessä hyvä kirja tietenkin pohtia sitä, että miten ihmiset pettää itseään ja miten se on luonnollinen reaktio ja pohtia niitä eettisiä ulottuvuuksia. Mutta ei muuta, suosittelen kirjaa, jos aihe kiinnostaa. Siinä on jotain ongelmia, mutta päällisen puolin se on hyvä kokonaisuus.